Rauhaa, pahoittelut, että menin jo sanomaan, että ei tule uutta jaksoa. Kyllä se nyt tuli, koska jotakin hyvin huolestuttavaa tästä videosta sitten löytyi. Tuli tämmöisen kamerallisvideon. Minä sanoin, että pois se! Jeesus sanoi, että hän oksentaa ne, jotka on penssit. Oi, jospa olisi kylmä tai palava. Paljon paremmin kuin on semmoinen jumalaton ateisti, joka ollenkaan usko asioissa, kuin että hän uskonnollisella kentällä kiertää ja kotia kuin Pride-lippu korrassa, luulee tuntevansa vähän Jumalaa tai jotain muuta, ilman että on sisäistä uudistumista, uutta elämää Kristuksessa, joka on luotu kaikille ihmisille, kaikille niille, jotka ottivat hänet vastaan. Hän antoi voiman tulla Jumalan luokse. Nimenomaan. Hän antoi voiman tulla, ei antanut sitä voimaa kaikille. Johanneksen evankeliumi, luku 1. Mitä se sanoo? Johannes 1 ja jae 11. Hän tuli omaan maahansa, mutta hänen omansa eivät ottaneet häntä vastaan. Miksi eivät ottaneet vastaan? Koska he eivät voi tulla, ellei isä heitä vedä. Mutta kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Miten nämä ihmiset eroavat niistä, jotka eivät ottaneet vastaan? Miksi he ottivat vastaan? Jae 13. He eivät ole syntyneet verestä, eivät lihan tahdosta, eivätkä miehen tahdosta, vaan Jumalasta. Se on järkyttävää, että kalvinisti joutuu monta kymmentä kertaa Raamatussa vaihtaa se sanan kaikki sanana valitut. Ei, vaan me joudumme katsomaan, mitä kaikki tarkoittaa missäkin yhteydessä. Kukaan ei voi sanoa, että se tarkoittaa samaa asiaa kaikkialle. He lukevat niitä. Siis siellä on semmoiset ilmalliset, kun Raamatussa sanotaan selkeästi joku asia, niin he lukevat sen ja he kääntävät sen jälkeen niin toisinpäin. Se on sillä, että ei se tarkoita siinä sitä, mitä sinä lukee. Kyllä se tarkoittaa sitä, mitä siinä lukee, mutta se, mitä siinä lukee, ei ole itsestään selittävää samalla tavalla kuin roomalaiskirje luku 13, kun siellä sanotaan vaikka, että rakkaus ei tee pahaa lähimmäiselleen. Rakkaus ei ole itseään selittävä termi. Ja tämä on juuri, sinä teet samalla tavalla nyt teologiaa kuin kaiken maailman liberaalit ja sodomian promotoijat tekevät. He ottavat, Raamattu sanoo rakasta. Ja he ajattelevat, että tämä sana rakasta, se nyt vaan tarkoittaa rakasta. Mutta ei se ole itseään selittävä termi. Raamattu kertoo meille, mitä se tarkoittaa missäkin asia yhteydessä. Me emme ole se, joka päättää, mitä se tarkoittaa, tai että se on itsessään jonkinlainen yksi ainut merkitys yhdellä tavalla. Ei se ole päivän selvää, että rakkaus tarkoittaa, että hyväksy kaikki, mitä ympärilläsi tapahtuu. Ei, se ei tarkoita sitä. Se tarkoittaa sitä, mitä Raamattu sanoo. Ja samalla tavalla, kun puhutaan sanasta kaikki, sama pointti, asiayhteys määrittelee. Paavali sanoo tästä hirveän hyvää ohjeen. Mä otan tähän väliin tämmöisenkin jakkeen nousseen. Toinen korintolaiskirja, ensimmäinen luku. Tämä on aika vahva, kun mietitään tätä koko kysymystä. Ja tämä toinen korintolaiskirja on paras vastaus mun mielestä tähän teemaan sitten. Niin täällä sanotaan ensimmäisessä luvussa tällä lailla. Tarvitaanko me joku ulkopuolinen selittäjä aina näille kirjoituksille. Pitääkö tämä ymmärtää, että kun tässä sanotaan sillä, että armo teille ja rauha Jumalalta, niin mitä tämä tarkoittaa? Eihän tämä nyt voi tarkoittaa, että tulee armo teille ja rauha Jumalalta. Voiko tarkoittaa? Siis tämmöinen näin, että kun se pää pyörii vähän liian lujaa. Ei sun tarvitse niin lujaa. Mitä armo tarkoittaa, mitä rauha tarkoittaa? Ja Jumala selkeästi koki tarpeelliseksi sen, että sinä tarvitset paimenia ja ulkopuolisia selittäjiä. Hänen pyhä henkensä antoi paimenet opettamaan. Sinä luet ja uskot. Täällä sanoo täällä ensimmäinen luku 13, toinen korintolaiskirja. Sillä eihän siinä, mitä teille kirjoitamme, kun on Raamatussa, ole muuta kuin mikä siinä on luettavana ja minkä te myös ymmärrätte. Ja minä toivon teidän loppuun asti ymmärrätte. Kyllä. Te ymmärrätte. Ei tämä ole. Mitä se tarkoittaa? Vaikea ymmärtää. Se on vaikea olla teidän loppuun. Kuunnelkaa, mitä hän sanoo tässä. Loppuun asti ymmärrätte. Te ymmärrätte. Ei tämä ole vaikea ymmärtää. Ei tämä ole vaikea ymmärtää. Hän ottaa yhden jakeen, armo ja rauha, sanoo, ei tämä ole vaikea ymmärtää. Mikä on se asiayhteys? Voidaanko tästä tekstistä vetää se, että Raamatussa ei ole mitään, mikä on vaikea ymmärtää? Sinä vain luet jakeen ja se on sitä ja jotenkin se itsestään on heti selvää kaikille. No,
Raamattu on hieman eri mieltä. Toinen Pietarin kirje. Toinen Pietarin kirje, luku 3 jae 15. Lukekaa Herramme pitkämielisyys pelastukseksi, niin kuin myös rakas veljemme Paavali on hänelle annetun viisauden mukaan teille kirjoittanut. Näin hän tekee kaikissa kirjeissään, kun hän puhuu näistä asioista. Toisin noissa kirjeissä on yhtä ja toista vaikeatajuistakin. Vaikeatajuista, mitä tietämättömät ja epävakaat vääristelevät, niin kuin muitakin kirjoituksia omaksi kadotuksekseen. Ja saanko ehdottaa, että minun mielestäni Mauno käsittelee hyvin vaikeita tekstejä ja hän vääristää niitä. Hän on taitamaton sitä selittämään. Se on vaikea usko. Ei Raamattu ole niin kuin älykköjen kirja, se on uskovaisten kirja. Ei Jumala halua, että sulla on suuri pää. Mutta se ei ole myöskään tyhmien kirja. Se on laiskojen kirja. Ja se, miten sinä käsittelet Raamattua, on laiskaa. Se ei ole pelolla sanaa lähestyvää tutkimista, tietoisuutta meidän omasta heikkoudestamme ja taipumuksestamme tulla väärin tulkintoihin ja saada asiat sanomaan, mikä tuntuu meistä hyvältä. Mauno, sinä annat vaarallisen esimerkin ihmisille lukea Raamattua ja heistä tulee hyvin ylpeitä ja he eivät pysty ottamaan opetusta vastaan enää koskaan. Suuri syvä. Ei sun tarvii edes kaikkia näitä juttuja sillä lailla ymmärtää, että jos sun nöyränä paremmin semmoisen pärjääkin, että kaa nöyränä ja turvaa siihen Herraan Jeesukseen, eikä yritä sitä hyvää ja pahan tiedon puuta löydä. Mutta mistäs päin nyt tulee? Mihin sitä tämmönen tulee? Älä tähän vielä mene. Sananlaskut 25 luvussa, jake 23 ja 24. Minä otan kuningas Jaakon käännöksen mukaan, koska siinä on tarkka tämä jae. Se on suomeksi, mä käänsin sanatarkasti englanninkielinen käännös. Monet englanninkieliset käännökset kääntää oikein, tämä on suomenkielisessä, tämä on käännetty niin kuin nurin perin. Niin, täällä lukee tällainen, pohjoistuuli ajaa pois sateen. Meillä lukee, että pohjoistuuli tuo sateen. Koska pohjoistuuli tuo sateen. Pohjoistuuli ajaa pois sateen, niin kuin vihainen ilme selkään puukottavan kielen. On parempi olla talon katolla kulmassa kuin olla riitaisa vaimon kanssa ja laajassa talossa. Ei ne suuret puitteet ja tämmöiset sitten. Pohjoistuuli ajaa pois sateen. Kalvinistiksi ei tulla ensin täällä. Hän osoittaa päätä. Ensin täällä, kun hän osoittaa nyt sydäntä. Alkaa jäähtyä. Kun ensirakkaus katoaa, kun palo alkaa katoamaan. Kun bensisyteä ruvetaan tulleen ammattilaisiksi ja ruvetaan, niin ettei olla enää amatöörejä, vaan niin kuin Tämä on päinvastoin. Ne kylmät kalvinistit ja muut, jotka eivät elä oppiansa todeksi, ongelma on se, että se tuli vain päähän, ei sydämeen, koska sydämessä se tuo rakkauden, armon, lämmön, rauhan, pitkämielisyyden, kärsivällisyyden, rakkauden. Ammattilaisia enää maallikkoja, vaan haluta olla papistoa. Ja se kylmeneminen alkaa täältä, se pakkas, kylmä pohjoistuuli tulee. Me elämme Suomessa muutenkin hyvin nuivaa aikaa. Tämä hyvin ankara vastakkainasetteluaika on tämmöinen kiroilun, kiivailun, kovuuden aihe. Jota sinä teet. Sinä kutsut meitä vitsaukseksi. Sinä kutsut meitä kiroukseksi Jumalaa. Nyt pata haukkuu kattilaa. Sinä et osaa edustaa oikein. Sinä valehtelet. Tämä on vähän samanlaista kuin oli Rooman valtakunnan aikana juutalaisilla loppuhetket, kun he seelottien kanssa nousivat näiden kiivailijoiden kanssa kapinaa Roomaa vastaan. Ja suuri tuho tuli sinne lopulta. Vielä puhaltaa nyt siis toissa on hyvin kylmä ja ankara pohjoistuuli. Monien rakkaus kylmenee. Tämä on isoin ongelma siinä kalvinismin perusongelma. Monien rakkaus kylmenee. Siinä ei ole sitä tervettä Herran pelkoa ja hätää. Haloo. Rakkaus on yhtä totuuden kanssa. Ja me olemme ne, jotka tässä nyt painottavat Jumalan pelkoa. Ja sen verran pelkoa, että me emme puhu toisistamme vääryyttä. Ja tämä uusi kalvinismi on sen takia Jumala lähettänyt tänne, koska meidän sydämemme on kylmentynyt.
Mistä tiedät, oletko sinä profeetta ihan oikeasti? Mistä sinä tiedät tämän? Sinä olet täysin paisunut omaan sokeuteesi. Mauno, herätys! Tee parannus, sinä olet se mies. Mutta miksi nämä jotkut uskalavinisti sitten näyttää, että ne on hyvinkin ahkeria ja ne nyt toimittaa ja menee siinä. Etsivät jopa marttyyrien viittaa, etsivät pukeutumisella ja muulla semmoista uskottavuutta. Jopa parran kasvukin on semmoinen, mulle ei parta kasvakaan niin hyvin, niin laajasti. Musta ei varmaan tulisi kalvinistia senpä parran puolesta. Mutta se suurin ero uusien kalvinistien ja vanhojen kalvinistien välillä, miksi mä puhun uuskalvinismista, on se, Sonma? Uuskalvinismi on teknisesti neokalvinismi, joka viittaa Abraham Kuyperin teologiaan ja hänen seuraajinsa. Uusi kalvinismi viittaisi näihin nykyajan, en tarvitse sanoa, hyvin stereotyyppinen tämmöinen hipsterikalvinisti, eli eivät reformoituja, esim. Karismaattisia ja muita, joilla on vaan kalvinistinen pelastusoppi. Tietysti poikkeuksia on, mutta en ole uusi kalvinisti, enkä tunne uusi kalvinisteja kovin montaa, vaikka niitäkin Suomessa on. Arthurin oppi. MacArthur ei ole uusi kalvinisti. Lordship Salvation, tai paremmin herraus, pelastus, tai sitä kutsutaan myös alistumisen evankeliumi. Nyt mennään syviin vesiin, ja minä haluan, että sinä laitat korvat hörölle. Tämä on kaikista 7 videosta sisällöstä, tämä on kaikista tärkein hetki. Me menemme evankeliumin luonteeseen, olemukseen, ja Mauno, jos katsot tätä, minä pyydän ja minä kerjään sinua, kuuntele! Sinun täytyy ottaa sanasi takaisin, mitä tässä puhut. Paremmin herraus, pelastus, tai sitä kutsutaan myös alistumisen evankeliumiksi. Herraus, pelastus, alistumisevankeliumi. Tai tämmöisen hallintaevankeliumi, hallintapelastus. On heidän oppinsa. Se on tiivistetty tällä tavalla, tämä MacArthurin oppi. Tämäkin äkkinäiselle kuulostaa hyvältä, jos sitten mietin yhtään tarkemmin. Evankeliumin kutsu uskoon edellyttää, että syntisen täytyy tehdä parannus synneistänsä ja alistua Kristuksen auktoriteettiin. Onko hyvä, että sä otat Jeesuksen auktoriteettia kunnioitat, ja onko hyvä, että teet parannuksen synneistä? On. Mutta sinä et voi laittaa sitä edellytykseksi, että ihminen tulee usko. Että se syntinen tuolla kadulla, sen pitää nämä hommat hoitaa, että hän voi tulla usko. Jos minä annan sinulle lahja, mutta edellytän sitä ennen, että muutut sellaiseksi kuin minä haluan, ja alistut minun valtaan. Niin olisiko tämä sinulle lahja? Olisiko se armo evankelium? Ei, se on Troijan puuhevonen. Mauno, sinä mainitset tässä nyt John MacArthurin, herrauspelastuksen, ja sinä kutsut sitä Troijan hevoseksi ja vääräksi evankeliumiksi. Ennen kuin menen siihen, miten vääristät tämän, miten teet siitä, mitä se ei sano, tämä minun huoleni on tässä. Että joku sinun kuulijoistasi kuulee, että okei, herrauspelastus on harhaoppi, tai se on väärä evankeliumi, sama asia, ja MacArthur opettaa sitä. Minuapa kiinnostaa tämä aihe. Minä haluan tietää enemmän, mikä tämä harha on. Joten minä menen ja kuuntelen John MacArthurin saarnoja aiheesta. Ja hän, oletetaan, hän kuuntelee sen, ja hän ymmärtää oikein, mitä MacArthur sanoo. Ja hän pitää mielessään, mitä sinä olet sanonut. Ja koska hän luottaa sinuun, hän tämän oikean ymmärryksen herruuspelastuksesta, kun hän kieltää sen, hän kieltää evankeliumin. Hänestä tulee evankeliumin vihollinen, evankeliumin vastustaja. Ja kun hän kertoo evankeliumia seuraavalle, kun hän varoittaa seuraavaksi jostakin, ehkä he kuvaavat tätä todellisemmin kuin sinä. Ja meillä on kokonainen jatkumo. Ei pelastuneita ihmisiä vastustavat evankeliumia, koska sinä aloitit sen kieltämällä historiallisen kristinuskon evankeliumin. Joten mieti tätä tarkasti, mitä sinä teet. Koska minä toivon, että sinä olet samaa mieltä sen kanssa, mitä se oikeasti on.
koska jos et ole Mauno, sinä olet harhaopettaja ja ihmisten ei tule kuunnella sinua ja minä varoitan kaikkia pysymään sinusta erossa. Herruuspelastus ei ole sitä, mitä sinä sanoit, että meidän täytyy tehdä itsemme jotenkin paremmaksi tai joitakin ehtoja pitää täyttää ennen kuin me tulemme Kristuksen luokse. Kuunnellaan vielä, mitä sanoit, että varmasti sain kiinni tästä. Siksi, että ihminen tulee uskoon. Että se syntinen tuolla kadulla, sen pitää nämä hommat hoitaa, että hän voi tulla uskoon. Jos minä annan sinulle lahjan, mutta edellytän sitä ennen, että muutut sellaiseksi kuin minä haluan ja alistut minun valtaan, niin olisiko tämä sinulle lahjan? Oli? Ymmärsin oikein. Hän sanoi, että herruuspelastus tarkoittaa, että me muutumme, täytämme jonkun standardin ennen kuin me tulemme Kristuksen luokse. Tämä on valhe. Tämä on paholaisen valhe. Herruuspelastus on saanut terminsä teologisesta kontroversista, joka oli reaktio siihen, että ihmiset alkoivat saarnaamaan laittomuuden evankeliumia, joka sanoo, että sinä voit tulla uskoon, olla pelastunut, päästä taivaaseen ja elää synnissä niin kuin sinä vain tahdot. Että voit vanhurskautua ilman, että sinua pyhitetään. Tämä oli myös tämmöinen, toinen versio tästä oli kerran pelastettu, aina pelastettu, jota sinäkin Mauno vastustat. Herruuspelastus ei ollut sellainen vastareaktio, joka sitten menee toiseen päähän ja sanoo, niin kuin, että sinun täytyy nyt pyhittyä ennen kuin voit tulla vanhurskautetuksi. Ei. Herruuspelastus käsittelee ei ehtoja pelastukseen, vaan miltä todellinen pelastus näyttää ja mitä siihen sisältyy. Se täysin allekirjoittaa sen, että pelastus on yksin uskosta. Mutta kysymys on, mitä on pelastava usko? Ja kun sitä harjoitetaan Kristusta kohti, evankeliumia kohti, mitä tapahtuu? Mikä on pelastetun suhde pelastajaan? Koska nämä toiset ryhmät sanoivat, että sinulla voi olla Kristus pelastajana. Voit vastaanottaa hänet pelastajana, mutta et herrana. Ja tämän Raamattu tuhoaa. Se tuhoaa sen. Jos joku haluaa tulla minun kanssani, jos joku haluaa seurata minua, kantakoon ristinsä, kieltäköön itsensä. Joka tahtoo pelastaa itsensä, menettää itsensä. Markuksen evankeliumissa hän tuli ja hän saarnasi valtakunnan evankeliumia, tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Apostolin teossa luvussa 2. Mitä meidän pitää tehdä pelastuaksemme? Tehkää parannus. Ja mitä sanoo ensimmäinen korintolaiskirjan luku 1:30, kun Kristus tulee meille? Miksi hän tulee? Hän tulee vanhurskaudeksi ja pyhitykseksi. Jaakob 2. Usko ilman tekoja on kuollut. Eli herruuspelastus tarkoittaa tätä, että me olemme syntisiä, me emme voi tehdä mitään kelvataksemme Jumalalle. Ja niin kuin aina todellinen evankeliumi on sanonut, Jeesus Kristus on syntien sovittaja ja sinä voit tulla hänen tykönsä nyt, juuri sellaisena kuin sinä olet. Juuri nyt. Hän vastaanottaa sinut nyt. Hän pesee sinut puhtaaksi kaikesta synnistäsi. Hän vapauttaa sinut kuoleman rangaistuksesta. Hän vapauttaa sinut iankaikkisesta tuomiosta. Ja hän pelastaa sinut. Mutta tiedätkö mitä? Tähän pelastukseen kuuluu pelastus synnistä. Ja siihen kuuluu uudesti syntyminen. Hän antaa uudesti syntymisen armon meille. Ja kun meistä tulee, kun me pelastumme, meistä tulee hänen lapsiaan, hänen orjiaan, Kristuksen veljiä, ystäviä. Meidän suhteemme Jumalaan on muun muassa se, että hän on meidän Herramme.
Ja sen tähden, mitä aikaisemmassa videossa käsiteltiin, ensimmäinen Johanneksen kirja luku 3, tästä te tunnette Jumalan lapset. Ne, jotka tekevät syntiä, joiden elämässä ei näy minkäänlaista Kristuksen herruutta, he eivät ole koskaan tulleet tuntemaan Jumalaa. Sillä niin kuin luvun 1 jae 5 sanoo, tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo. Hänessä ei ole mitään pimeyttä. Jos sanomme, että meillä on yhteys hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, me valehtelemme, emmekä toimi totuuden mukaan. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme, ja Jeesuksen hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Ymmärrätkö? Sinä et voi sanoa olevasi pelastunut samaan aikaan, kun sinä kiellät olevasi Kristuksen herruuden alla. Se, jota kantaa siihen, että pelastutko sinä, tai siis se ottaa nimenomaan kantaa siitä, mikä on pelastuksen luonne. Mutta pelastuksen ehtona ei ole jonkinlainen moraalinen reformaatio meidän elämässämme. Se on uskoa. Mutta tiedätkö mitä? Pelastava usko ei ole vain intellektuaalista hyväksymistä evankeliumin totuudesta, vaan se on syleilyä. Usko on luottamusta Kristukseen, hänen kohti menemistä tarttumalla hänen sanansa lupaukseen pelastaa meidät. Ja sinä et voi mennä kohti ilman, että sinä käännyt pois jostain. Kun me olemme matkalla kadotukseen ja evankeliumi kutsuu meidät kääntymään Kristuksen puoleen uskossa, me uskomme häneen. Mutta usko ja parannus ovat saman kolikon kaksi kääntöpuolta. Sinulla ei voi olla yhtä ilman toista. Ne eivät ole sama asia, mutta ne ovat erottamattomat toisista. Et voi uskoa, niin kuin Raamattu sanoo, ilman että teet parannusta. Ja tämän takia Pietari voi sanoa, että hän ei edes mainitse uskoa, vaan hän sanoo, tehkää parannus ja ottakaa kaste. Toisaalla sanotaan, uskokaa Kristukseen, niin te pelastutte. Ei ole parannusta ilman uskoa, ei ole uskoa ilman parannusta. Ja kun me käännymme Kristukseen, me käännymme häntä kohti uudesti syntyneinä, vapautettuina ihmisinä, jotka uskon kautta tulevat vanhurskautetuksi ja liitetyksi Kristukseen, ja me saamme hänen pyhän henkensä, ja meidän suhteemme Jumalaan on halukkaina, orjina, palvelijoina, ja hän on meidän Herramme. Jeesus Kristus on Herra. Tämän takia, jos joku ei tunnusta, että Jeesus on Herra, hänellä on väärä evankeliumi. Ja sinä tässä kutsut herrausevankeliumia. Miksi sinä kutsut sitä? Troijan hevoseksi. Mauna, tämä on vakavaa. Sinä edustat väärin ja se, mitä sinä kuvaat, on harhaa. Aivan varmasti. Mutta tämä ei ole herrausevankeliumia. Tämä ei ole John MacArthurin oppia. Ja sinä ohjaat ihmisiä pois todellisesta evankeliumista sanomalla, että se, mitä he edustavat, on väärin. Jeesus Kristus on Herra. Kun se armo evankeliumi? Ei, se on Troijan puuhevonen. Tiedättekö, mikä on Troijan puuhevonen? Moni ei ole sitä tutkinut syvällisesti. Sehän oli hyvin älykäs ratkaisu. Se oli neropattien keksimä juttu. Niin nyt ajatellaan, että tämä Lordship Salvation, jota MacArthur on viimeiset 30 vuotta, ja kenelle vuotta melkein sitä jakanut, ja se on tämmöinen tuu haastamaan tämä perinteistä kristillistä käsitystä, että usko Herraan Jeesukseen, sä kalastit. Ei ole tullut haastamaan. Tämä on aina ollut olemassa. Aina ollut olemassa. Roomalaiskirjan luku 6. Se kuvaa juuri tätä, että Kristus on välttämättömästi Herra. Pelastetun, mitä on olla pelastettu? Ei ole pelastusta ulkona suhteesta Jumalaan Herrana. Ei ole sellaista kategoriaa Uudessa testamentissa kuin pelastettu vailla herruuden alla olemista. Joten tämä ei ole mitenkään tämä herrauspelastus, kielto yksin uskosta, vapaa kutsu, vapaa pääsy pelastukseen saman tien. Juuri sinä voit tänään kaikista synneistäsi huolimatta, rakas kuuntelija, tulla Kristuksen luokse. Hän pelastaa sinut. Sinun ei tarvitse maksaa mitään. Sinun ei tarvitse yrittää olla parempi. Jos yrität olla parempi, sinä vain pahennat tilasi. Lopeta se. Tule Jeesuksen luokse. Tule hänen tykönsä. Katso yksin häneen.
Älä mihinkään itsessäsi, yksin häneen. Sinä haluat hänet. Sano hänelle Kristus Jeesus. Minä olen syntinen. Minä en voi pelastaa itseäni. Minä olen täynnä pahuutta. Minun sydämeni on täynnä pimeyttä. Minulla ei ole valkeutta. Herra, minä tahdon olla valkeudessa niin kuin sinä olet valkeudessa. Anna minulle Jeesuksen Kristuksen vanhurskaus. Sillä yksin se voi minut pelastaa. Mutta älä anna minulle vain vanhurskautta. Sillä mikä olisi se onni minulle, että minä pääsisin vapaaksi synnin rangaistuksesta, mutta en sen vallasta. Herra, niin suuri on sinun tarjoama pelastuksesi. Anna minulle kaikki se, mitä Kristus on minulle lunastanut. Ja minä lupaan sinulle, rakas ystäväni, jos sinä tänään käännyt Kristuksen tykö, hän antaa sinulle kaiken. Hän johdattaa sinut loppuun asti. Ja Mauno, tämä on myös sinulle. Et voi jatkaa synnin tiellä, valehdella veljistä, rianata ihmisiä, edustaa väärin, kieltää Raamatun totuuksia, vailla Jumalan pelkoa, vailla rehellisyyttä ja odottaa, että Jumala kulkee sinun kanssasi. Tee parannus. Tee parannus. Hänen rakkautensa, hänen armonsa on uusi joka päivä. Eikä siinä ole mitään pelättävää tulla esiin, tulla valoon. Ja sanoa, hei, minä olen mokannut. Ei kukaan heitä sinua kivellä päähän. Me todella toivomme. Toivon, että jokainen kuulijoista todella rukoilee Maunon puolesta. Jos sinä vihaat Maunoa, jos sinulla on, tee parannus. Rukoile hänen puolestaan. Et voi vihata ihmistä, jonka puolesta rukoilet. Me voimme vihata valhetta, me voimme vihata vääryyttä. Mutta kyseessä on ihminen, jolla on iankaikkinen sielu. Ja meidän tulee näyttää esimerkkiä siinä, kuinka me kohtelemme jopa niitä, jotka meitä rianaavat. Kiitos, että olet jaksanut kuunnella nämä 7 jaksoa. Ja palataan eri aiheissa tulevaisuudessa. Ainakin yhden jakson tulen tekemään aika pian. Käsittelen syvä sukellus uskosta luopumiseen, pyhiin kestävyyteen. Ja teen sen silloin, kun paljon laadukkaammassa ympäristössä paremmilla välineillä saan sen tehtyä, mutta muita videoita tietysti luvassa säännöllisesti myös tulevaisuudessa. Herran Kristuksen armo, olkoon sinun kanssasi.